Hyvää iltaa ja tervetuloa tänne Göteborgin suomalaisen helluntaiseurakunnan TV-ohjelmaan. Ja täällä TV-studiossa tänä iltana on mukana Matti Pärssinen ja minä Markus Saukkonen. Ja me tulemme puhumaan tänään täällä oikein semmoisesta kiinnostavasta aiheesta, minkä me haluttaisiin nimittää nimellä kaiken kattava pelastus, tai jos englanniksi sanottaisiin niin all inclusive. Ja me haluttaisiin puhua tänään sinulle siitä Jeesuksen täytetystä työstä, se kaiken kattava työ, mikä Jeesus Kristus on jo suorittanut siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä. Että erikoisesti tervetuloa kuuntelemaan tätä kiinnostavaa ohjelmaa täällä, kun veljeni Mattin kanssa saadaan keskustella tästä aiheesta. Tervetuloa Matti tänne hienoon TV-studioon täällä keskellä Göteborgin kaupunkia. Sähän oot tämmöinen vanha uskovainen ja oot paljon tutkinut ja perehtynyt eri asioihin. Ja tänään me puhutaan tästä meidän perinnö, mikä me ollaan saatu Kristuksessa Jeesuksessa, tämä testamentti ja tämä uusi liitto ja tämä kaiken kattava pelastus. Tästähän voisi sanoa vaikka kuinka paljon. Kyllä. Mutta mä haluaisin vaan lukea yhden raamatupaikankin vielä tähän näin, mikä sopii tähän meidän ohjelmaan tänä iltana. Ja me löydämme sen täältä Roomalaiskirje 1 ja 18, niin luetaan Jeesuksen nimessä täältä näin. Sillä Jumala... 16 se oli. Sillä minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi, juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Ja tässä, kun lukee tämä pelastukseksi, niin alkukielessä se on tämä soteria. Ja tästäkin me tullaan pikkuisesti käsittelemään täällä tänään. Ja tämä tarkoittaa, eli mä oon tähän oikein kirjoittanutkin, niin mä oikein luen täältä mun papereista, niin tämä soteria tarkoittaa suoja, varjelua, armahdusta, hyvinvointia, terveyttä ja menestystä. Alkukielessä tämä pelastukseen tarkoittaa tätä. Ja ajatelkaa, että meillä on kaikki tämä Kristuksessa, Jeesuksessa, joka on tullut meihin asumaan, me kaikki, jotka saadaan armon kautta uskoa häneen. Halleluja. Eikö ihana, Matti, tämä? On, totisesti. Amen. Soteria. Kiitos Herralle, että meillä on ihan hienosti asiat, kun Kristuksessa ollaan. On, ilman muuta, joo. Ja mä haluaisin nyt tässä vähän niin kuin ottaa esille myöskin tämän, mitä kutsutaan raamatuksi. Aamen. Ja se käsittää kaksi osaa, vanha testamentti ja uusi testamentti. Että mikä tarkoitus raamatulla yleensä on, niin se on yksinkertainen juttu, että raamattu kertoo meille, minkälainen Jumala on. Amen. Ja sitten raamattu kertoo, mitä hän tahtoo. Ja sitten vielä, että mitä hän haluaa tehdä meille. Sillä Raamatussa on niin moninainen tämä evankeliumi, niin kuin sä sanoit, niin tämä Raamatussa se on semmoinen niin kuin punainen lanka, tämä Jeesuksen Kristuksen sovitus- ja lunastustyö. Niin se on koko Raamatun kattaa alusta loppuun. Mm-hmm. Vai mitä? Kyllä. Kaiken kattava pelastus. Kyllä. Ja ajatellaan, että siis vanha liitto, vanha testamentti kertoo, miten Jumala valmistaa ja valmisti pelastuksen. Ja sitten uuden liiton tarkoitus on se, että miten Jumala toteutti pelastuksen ja millainen Jumalan valmistama pelastus on meille tarjottu. Joo, halleluja. Ja siinä on, niin kuin sä tässä mainitsit aikaisemmin, että siihen tulee tämä, että minkälaisen perinnön Jeesus meille jätti. Yes. Kiitos Herralle. No, mitä hän jätti meille? No hän jätti meille ennen kaikkea meidän synnit. Joo. On annettu anteeksi. Se tarkoittaa se, että ennen kuin sä ja mä synnyttiin, oliko sitten Suomen maahan tai Ruotsin maahan, niin meidän synnit oli jo annettu anteeksi Kristuksessa Jeesuksessa. Ne oli jo käsitelty, ne oli jo kannettu, ne oli jo poistettu. Kun Jeesus kuoli Golgatan keskimmäisellä ristillä, niin silloin ei elänyt Matti ja silloin ei elänyt mä. Vaan Jeesus kuoli
meidän syntiemme puolesta ja niiden takia se käsitteli ne Golgatan keskimmäisellä ristillä, eikö totta? On näin. Niin se tarkoittaa, että synnit on annettu anteeksi. Joo. Ja kun me uskotaan se todeksi, niin me saadaan ottaa se vastaan ja omistaa se, että minun synnit on annettu anteeksi. Joo. Halleluja. Ja myöskin minun sairaudet on parannettu. Joo, tähän on niin kuin se kaiken kattava. Tähän kuuluu sitten paljon muutakin. Se alkaa tässä pelastuksessa, sitten tämä mitä sä sanoit, siksi se vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Me nähdään, että se on koko ihmiselle, koko evankeliumi, kaiken kattava pelastustyö, mikä Kristus on jo suorittanut. Halleluja. Ja me siitä puhumme tässä ihan kohta puoli enempikin tästä perinnöstä ja mitä Jumala on tahtoo meille antaa ja mitä hän on luvannut meille. Jumalan lupauksia on, joku on laskenut, että Jumalan lupauksia on, arvaa kuinka monta? 7000. Kaikkia Jumalan lupauksia. Ja ne on hyviä lupauksia. Ja me voidaan niin kuin lähteäkin tästä alkuun niin kuin tästä pikkasen maailman luomisesta, palata ihan tähän maailman luomiseen, että Jumala loi maailman, kun Pyhä Henki, Isä ja Poika ja Pyhä Henki oli tässä mukana, Pyhä Henki liikkui vetten päällä ja Jumala sanoi, loi maailman ja vielä sitten sanoi, että tulkoon valkeus. Ja alkuteksti vielä sanoo sen sillä tavalla, että ole valo. Näin helposti yksinkertaisesti. Ja sitten maailmassa tapahtui kaiken maailman asioita. Aadam ja Eeva siellä elivät paratiisissa. Ja sitten tapahtui tämmöinen ikävä asia, tämä syntiin lankeemus. Mitä sä siitä sanot, Markus? Ei. Yhden ihmisen kautta synti tuli koko ihmiskuntaan ja yhden kautta synti otettiin pois. Hyvä. Halleluja, että siellä se on käsitelty ja maksettu ja poistettu Kristuksessa. Joo, ja sitten kun tämä syntilankemuksen takia, niin Jumala sitten lähetti Aatamin ja Eevan pois sieltä paratiisista maailmanelämään. Ja otsasi heässä sinun leipäsi ansaitsevan, niin kuin sana kertoo näin. Ja sitten tuli kaikenlaista hankaluutta maailmassakin ja jumalattomuus alkoi rehottaa ympäri maailmaa siellä maapallolla ja sitten Jumala katsoi, että eihän tässä auta enää mikään, tämä on niin syntistä jo, että Noa oli sen maailman aikaa sitten, niin rakensi sitä arkkia, niin kuin me tiedetään. Ja tuli tämmöinen suuri vedenpaisumus. Ja nyt tekin on vedenpaisumuksia vaikka kuinka paljon monella puolella, mutta ei onneksi vielä niin suurta mitä Noan aikana. Ja Jumala siitä vielä sateenkaaren sitten antoi merkiksi, että hän koskaan enää tämmöistä vedenpaisumusta enää anna maailmaan tulla. Halleluja. Ja kun ajatellaan, niin palataan ihan Abrahamin aikoihin, niin se vuosiluku on hyvä tietää, että Abrahami eli noin 2000 vuotta ennen Kristusta. Se on kiva tietää. Ja vanha testamentti on pääosin oikeastaan kirjoitettu hebreaksi. Ja sitten myöhemmin sitä on käännetty kreikan kielellä niin kuin alkutekstiä, että monet kreikankieliset tekstit ovat niin kuin semmoisia selventäviä tekstejä, että on hyvä tietää. Ja Jeesus kun tuli, niin hän käytti näitä vanhoja kirjoituksia aina, kun sieluvihollinen hyökkäsi joskus Jeesuksenkin kimppuun kaikella tavalla ritisoimaan ja kävi sanomaan, että hyppää nyt sieltä temppelin katolta alas, niin Jeesus sanoi, että kirjoitettu on. Amen. Hän käytti aina kirjoituksia. Kyllä. Sitten semmoinen asia vielä tämä, kun vanhassa testamentissa yleensä Raamatussa, niin tämä Jumalan nimi on myös niin tärkeä loppujen lopuksi. Amen. Varsinkin nyt meidän Uudessa liitossa, kun me rukoillaan, niin me rukoillaan Jeesuksen nimessä. Yes. Mutta vanha testamentti käytti aikoinaan niin Jumalan nimeä, semmoista nimeä, mikä on JHVH. Ja arvaa, kuinka monta kertaa se on Raamatussa kerrottu, tämä nimi. Vaikka kuinka monta? Se on 7000 kertaa mainittu Raamatussa. Mutta minua ja Markustakin me rakastamme oikeastaan yhtä semmoista nimeä, mikä on tullut meidän sydämemme lähelle ja tärkeäksi, niin se on nimeltään Jehova Raffa.
Ja se tarkoittaa, että Jumala on parantanut. Se on suomeksi käännetty. No niin. Markus, voitko kertoa tästä enemmän tästä, onko sulla jotakin tästä maailman luomisesta tai nyt vielä lisättävä tähän tarinaan? Sehän vaan lähtee täältä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta. Ne ensimmäiset luvut sieltä lukee tästä, kuinka Jumala loi taivaan ja maan ja kaikki mitä maan päällä on, ja tähdet ja kuut ja auringot ja meret ja mitä meren syvyyksissä on, niin hän loi kaiken. Joo. Ja me ollaan myös luotu. Jumala on luonut meidät. Joo, hän on luoja. Niin. Ja jos ajatellaan tätä, sanotaan nyt, Jumala teki aina liittoja näiden vanhojen patriarkkojen ja profeettain kautta, tai miksi heitä sanotaan, niin Raamatussa on 6 liittoa, jotka on hyvä mainita. Liitto Aadamin, Nooan, Abrahamin, Mooseksen ja Daavidin kanssa. Niitä on 6 liittoa. Ja ne liitot on aina pikkasen erilaisia, mutta ei me nyt siihenkään enempää nyt aloita siitä puhumaan, mutta me siirrymme vähitellen tässä, että tähän uuden liiton sanomaan, että mitä Kristuksen täytetty työ, se kattaa kaiken, siinä on kaiken kattava pelastus, niin kuin Markus tässä jo sanoi aikaisemmin. Niin me siirrytään pikkuhiljaa siihen, koska meillä ei ole niin hirveästi aikaa puhua enempää tästä vanhasta liitosta. Niin, ja se on paras, että puhua tästä uudesta liitosta, kun kuitenkin tämä on se viimeinen liitto ja se paras liitto. Ja tätä liittoa sä et voi rikkoa, ja tätä liittoa Matti ei voi rikkoa, eikä tätä liittoa voi mäkään rikkoa, vaan tämä liitto Jumala teki Kristuksen kanssa. Jumalahan oli Kristuksessa ja sovitti koko maailma itsensä kanssa. Ja Jeesus on tämän uuden liiton päämies, eli uuden liiton pomo. Ja se on niin kuin täyttänyt tämän ja hankkinut tämän ja startannut tämän. Ja me eletään nyt 110% tässä uudessa ja paremmassa liitossa, mikä on hankittu Kristuksen kautta. Jeesus itse on hankkinut sen meille ja me saadaan nyt elää tässä. Ja kun me ymmärretään tämä uusi liitto, niin se muuttaa kaikki. Se muuttaa meidän rukouksemme ja se muuttaa meidän elämämme ja me ruvemme rukoilemaan niin kuin, me rukoillaan niin kuin, eri tavalla kuin vanhassa liitossa, ja me käyttäytymme myös eri tavalla kuin vanhassa liitossa. Eli tämä uusi liitto muuttaa kaiken, ja siksi on niin tärkeää, että meillä on Jumalalta annettu ilmestys tästä uudesta liitosta. Sen voi ainoastaan Pyhä Henki antaa. Aamen, joo. Mutta en mä ollenkaan ihmettele, ettei tämän päivän ihminen ymmärrä tämän uuden liiton merkitystä, koska jo Jeesus oli maan päällä toimi niin kuin hän kulki täällä ihmisen poikana muuten, voin se mainita, tärkeä asia. Ihmisen poikana hän suoritti tämän sovituksen ja lunastuksen myös. Mutta Jeesuskin sanoi niille kirjanoppineille ja fariseuksille, että te tutkitte kirjoituksia, koska luulette, että teillä on niissä iankaikkinen elämä. Ja juuri ne todistavat minusta, sanoi Jeesus. Eikö se ollut hyvä puhe Jeesukselta? Kyllä se näin on. Ja sitten että koska tämä uusi liitto alkoi oikein? Niin. Se on hirveän hyvä kysymys kysyä, että koska alkoi uusi liitto? Alkoiko se silloin, kun Jeesus syntyi? Jeesushan syntyi lain alla. Joo. Ja eli lain alla. Mun käsitys on, että se uusi liitto, se startataan Golgatan keskimmäisellä ristillä. Siellä se alkaa. Se uusi liitto. Juuri niin. Juuri. Että Jeesus eli kuitenkin vielä vanhan liiton aikana ja lain alla. Sä ja mä eletään tässä uudessa liitossa Kristuksen takia. Me eletään uudessa liitossa ja eletään vielä jopa tässä armon alla. Joo. Me ollaan armon alla. Kiitos Herralle. Kyllä näin on, koska Jumala, Isä lähetti oman poikansa, että jokainen, joka uskoo hänen, niin saa syntinsä anteeksi ja pelastuu. Joo. Saa iankaikkisen elämän lahjana. Niin. Ja tämä tapahtuu, että vanhan liiton aikana ja Jeesuksenkin aikana vielä opetuslapset ja fariseukset kyselivät Jeesuselta, että missä se Jumalan valtakunta sitten oikein on. Niin.
kun ei ne tiennyt sitä ja menivät vielä, Nikodemuskin meni keskellä yötä Jeesukselta kysymään, että missä se Jumalan valtakunta asuu, että mitä sä oikein puhut. Niin Jeesus sanoi, että joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Yes, siksi on niin tärkeää, että me saadaan uudesti syntyä. Joo. Ja sitä kautta meistä tuli sitten uusia luomuksia. Niin. No, Amen. Sanopas Markus, mitä tämä uusi luomus tarkoittaa? Se on 2. Korintolaiskirje 5 ja 17. Jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se vanha on kadonnut ja kaikki on tullut uudeksi. Niin, että me eletään, niin kuin me ollaan uusi luomus. 110% uusi luomus. Se on näin, että me oltiin syntisiä. Joo. Mutta sitten kun me tultiin Kristukselle, niin Jumala on tehnyt meistä vanhurskaan. Meidät on vanhurskautettu Jumalan armon kautta. Siksi me ollaan entisiä syntyisiä, nykyisiä vanhurskautettuja Kristuksessa Jeesuksessa. Nyt sä meinaat, että me ei olla enää syntisiä vai? Me oltiin syntisiä, Niin. me oltiin kuolleita, me oltiin menetettyjä, mutta Jumala otti meidät ja siirsi meidät pimeydestä valkeuteen. Ja tähän kaiken kattavaan pelastukseen kuuluu myös tämä, että Jumala on Kristuksessa Jeesuksessa siunannut meidät. Tänä päivänä uskovaiset rukoilee, Herra, siunaa minua ja näin poispäin. Mutta mulla on hyvä uutinen sinulle. Efesolaiskirje 1 ja 3 sanoo meille sen niin selvästi, että Jumala on Kristuksessa Jeesuksessa jo siunannut meidät. Se tarkoittaa, että jos sä oikeasti uskot Jeesukseen Kristukseen tänä iltana, niin sä oot 110% siunattu hänessä. Susta ei voi tulla enempi siunattu, eikä vähempikään siunattu, vaan Kristuksessa sinä olet siunattu. Ja sen enemmän kuin sä ymmärrät, että sä oot siunattu, sen enemmän kanssa koet, että sä oot siunattu. Että tähän kaiken kattavaan pelastukseen kuuluu myös sitä, että me ollaan Jumalan siunauksen alla. Joo. Meidät on siunattu, sitä voi, että kun siunattu hän, joka on siunattu. Kristus Jeesus on siunattu. Hän, joka on siunattu, on tullut meihin asumaan. Ja me olemme hänessä siunattuja. Sitä vaikka kun Jeesus Kristus on meidän siunaus, se siunaus on kätketty häneen, Kristuksen Jeesukseen. Halleluja. Joo. Hyvä, kun otit tämän esille. Mä ajattelinkin just tässä ottaa niitä muutamia pääkohtia, mitä tämä Jeesuksen jättämä perintö meille on. Joo. Että mitä siihen sisältyy kaikkea. Joo, kerro nyt. Se on hirveän tärkeä. Olisi kiinnostavaa kuulla kyllä. Että oikeastaan se perintö on niin kuin Jumalan tahto. Amen. Niin kuin Jumalan sana, niin on Jumalan sanan päätarkoitus on myöskin, että niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että ilmoittaa minkälainen Jumala on, mutta ilmoittaa myöskin, mikä on Jumalan tahto. Eikö ole hyvä juttu? Niin, mikä on Jumalan tahto? No niin, mikä on perintö sitten, niin se on ilman muuta, niin hän jätti sanansa meille. Amen. Sanoi, että sanani minä jätän teille perinnöksi. Jumalan sana. Ja mitä se sana sitten sisältää muun muassa, niin se sisältää hirveän paljon erilaisia asioita, niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, että 7000 lupausta muun muassa on siihen, kattaa se Jumalan sana kaikki. Mutta sitten siinä lähdetään niin ylhäältä päin aluksi, niin yksi tärkeimmistä asioista, tai melkein kaikkein tärkein tässä perinnössä on iankaikkinen elämä. Praise God, joo. Onko kuulijat, TV-katselijat samaa mieltä vai? Toivotaan. Amen. No niin. Ja sitten että Jumalan tahto on myöskin, että se iankaikkinen elämä, niin että mitä meillä nyt sitten on, niin se iankaikkinen elämä asuu jo meissä täällä nyt, kun me uskotaan Jeesukseen ja on saatu synnit anteeksi, niin kuin sä puhuit. Niin, tässä ja nyt. Niin, siitä se lähtee käyntiin se iankaikkinen elämä. Ei sitä tarvitse odottaa, että kun ylös taivaaseen, isääntyykö taivaaseen joskus päästä, että siellä se elämä vasta saadaan. Ei, kun se saadaan nyt tässä silloin, kun tulla uskoa. Eikö hyvä asia? Joo, ikuinen elämä ollaan peritty Kristuksessa Jeesuksessa. Ja se tarkoittaa sitä, että me täällä maan päällä ollessa, niin me eletään, että Jumalan elämä asuu meissä. Joo, aamen.
että Jumalan valtakunta asuu meissä, ja koska me olemme uusia luomuksia, niin siellä asuu Jeesus Kristus meissä uudessa luomuksessa. Ja siinä uudessa luomuksessa ei ole minkäänlaista vanhaa jäljellä enää. Halleluja. Se on täysin uutta. Yes. Ja niin kuin siinä jo Markus sanoi, että siinä on siunaus asuu tässä Amen. uudessa luomuksessa, niin sitä me ei tarvitse enempää vissiin käsitellä, mutta sitten myöskin tässä uudessa luomuksessa on annettu vapaus. Joo. Jeesus on vapauttanut meidät vihollisen kahleista. Joo. Hän on vapauttanut meidän sielunvihollisen vallasta ja sielunvihollisen valtakunnasta. Hän on siitänyt meidän iankaikkisen elämän Jumalan valtakunnan puolelle. Joo, halleluja. Ja me eletään siellä Jumalan valtakunnassa tässä ja nyt. Joo, amen. Ja mitä se kaikkea muuta lahjoittaa, niin mikä meillä on hyvin rakasta, niin kuin Markukselle mullekin ainakin, on tämä, että Jumalan sanan perintö lahjoittaa myöskin terveyden meille. Voiko kertoa vähän tästä terveydestä Niin, enemmän? se, Rafa, Herra, niin kuin, kuinka nyt suomeksi oli, ruotsiksi mä osasin sanoa tämän, mutta niin kuin, Rafa, tämä Herra sinun parantajasi. Jumala on parantanut, joo. Niin se on niin kuin yksi hänen nimi, ja me nähdään, kun Jeesus vaelsi maan päällä, Joo. niin me nähdään, että hän paransi niitä sairaita. Ja Jeesus tuli näyttämään meille Jumalan tahdon, kun Jeesushan teki vain niitä tekoja, mitä hän näki, että Isä tekee. Joo. Ja me näemme, että Jeesus vaelsi maan päälle ja teki kaikkea hyvää. Hänellä oli hyvä maine. Siellä, missä Jeesus liikkui ja mikä sairaat tuli hänelle, niin Jeesus paransi niitä sairaita. Ja kun nämä ihmiset näki, miten Jeesus teki sairaiden kanssa, niin ihmiset lähti seuraamaan Kristusta Jeesusta. Joo. Ja nytten eletään tässä armon ajassa, tässä uudessa liitossa, ja Raamattu 1. Pietari 2:24 sanoo meille jotain. Mä voisin ihan lukea tästä sen. Efesolaiskirje 2:24, niin siellä lukee näin. Sillä kaikki 2:24, katsotaan tästä näin. Joo, tässä se on. Joka itse kantoi meidän syntimme ruumiissansa ristin puuhun. Tässä se tulee, että ne on kannettu, ne on käsitelty, ne on poistettu, ne on annettu anteeksi. Ne on poissa. Joo. Että me, joka nyt elämme, että me synneistä pois kuolleina eläisimme vanhurskaudelle. Joo. Ja hänen haavainsa kautta te olette, eli se on jo tapahtunut, Joo. paratut, eli sairaudet on parannettu Kristuksessa Jeesuksessa. Hänessä löytyy myös terveys koko ihmiselle. Aamen. Kiitos Herralle. Hän on Herra meidän Jumalamme, Joo. Raffa kanssa. Joo. Ja sitten tässä, sen verran mä haluan sanoa vielä, että tämä Jumalan sanan perintö ja ilmoitus kattaa tämän tiedon, mitä me on peritty, mutta sitten se tieto täytyy ottaa vastaan, niin se otetaan, Jumala antaa viisautta, että me kykenemme ottaa sen tiedon vastaan. Niin siinä on muutamia asioita, että kuuntele Jumalan puhetta. Aamen. Usko tulee kuulemista, mutta kuuleminen Jumalan sanan kautta. Amen. Ja kun kuunnellaan Jumalan puhetta korvilla, silmillä katsellaan, Jumalan sanaa tutkitaan ja nähdään vielä, suun tunnustuksellakin me voidaan ottaa uskossa vastaan se, mitä Herra meille puhuu. Ja nyt meillä on nyt tämä keskustelu tästä Jumalan sanasta, että mitä tämä kaikki lahjoittaa meille ja tarjoaa meille ja osoittaa Jumalan tahdon, niin nyt seuraavaksi niin me saamme kuulla Markus Saukkosen valtavan hyvän saarnan tähän lopuksi vielä. Ole siunattu, rakas TV-katselija. Vaikka minä voisin vuoret siirtää, enkeleiden kieltä puhuisin. Mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta
tuntisin mä en. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolemaa. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa, sillä rakkaus on lahja Jumalan. Vaikka minä saisin kaiken tiedon, kaikki salaisuudet tuntisin, mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisin mä en. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolemaa. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa, sillä rakkaus on lahja Jumalaan. Jeesus, sinä lähde kaiken hyvän. Sinä tunnet meistä jokaisen. Tule keskellemme nyt lahjojasi ja anna meille voimaa rakastaa. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolemaa. Sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa, sillä rakkaus on lahja Jumalaan. Jumalan armoa ja rauhaa sinulle täältä Göteborgista. Tämä on Göteborgin suomalaisen helluntaiseurakunnan TV-ohjelma. Olemme täällä studiossa Göteborgissa ja mulla on tässä Raamattu avattuna. Ja haluaisin puhua semmoisesta aiheesta tänään kuin kaiken kattava pelastus. Ja niin kuin me äsken saatiin kuulla, kun Matti Pärssinen ja minä tässä keskusteltiin tästä kaiken kattavasta pelastusta, niin tästä voisi puhua vaikka kuinka paljon. Ja nyt haluaisin tähän loppuosaan tuoda tämmöisen pienen saarnan. Ja niin kuin tässä alussa luettiin Roomalaiskirje 1 ja 16, niin haluaisin taas vielä lukea sen. Täällä lukee näin, sillä minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi. Juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Pelastukseksi luettiin tässä ihan äsken. Ja jos katsotaan tämä niin kuin nyt alkukielestä, tämä kreikan alkukieli, niin siellä lukee soteria. Ja tämä pelastukseksi, mikä tässä nyt lukee, on alkukielen mukaan soteria, joka kans tarkoittaa suojaa, varjelua, armahdusta, hyvinvointia, terveyttä ja menestystä. Se kuuluu tähän näin, halleluja. Ja tämä evankeliumi on kaikille. Ja säkin voit tänä iltana, kun katsot tätä ohjelmaa, niin sinäkin voit uskoa Jeesuksen Kristukseen, joka on Jumalan poika, joka on Jumalan lahja. Ja näin se kyllä on, että Jumala on rakkaus. Hän rakastaa kaikkia ihmisiä ja hän rakastaa ja hän on rakastanut. Ja hän rakasti niin paljon kaikkia ihmisiä, että hän lähetti Jeesuksen Kristuksen, joka on kuollut. Ja monta kertaa niin me puhutaan rististä. Ja tämä on tosi tärkeä paikka, tämä risti, siellä Golgatalla. Sitä varten, kun siellä Jeesus
kuoli Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja hän kuoli meidän puolestamme. Ja kaikki se, mitä Jeesus teki, sen hän teki meille. Halleluja! Se oli meille kaikille. Ja tämä, mitä Jeesus teki, että hän kuoli, hän kärsi, hän 3. päivänä nousi haudasta, kun Jumala hänet herätti sieltä. Ja sitten hän lähti taivaaseen ja istui Isän oikealle puolelle. Kaikkeen tähän liittyy tämä ihana, kaiken kattava pelastus. Halleluja! Se liittyy tähän näin, tämä kaiken kattava pelastus, tämä Kristuksen täytetty työ. Ja tähän kuuluu vaikka kuinka paljon, halleluja, että on ihan hyvällä mielellä. Jumala rakastaa sinua ja hän on jotain tehnyt. Hän on tarttunut asioihin. Kaikki se apu, mitä sinä tarvitset, se menee Kristuksen kautta ja sen työn kautta, mitä hän on jo tehnyt. Siksi me ollaan niin iloisia tästä Kristuksen täytetystä työstä. Työ on totisesti valmis. Jeesus on mennyt Isän oikealle puolelle ja siellä hän istuu. Ja hänellä on annettu nimi, joka on yli kaiken. Halleluja. Ja tähän nimeen me uskotaan. Ja tämän nimen kautta meidät on pelastettu. Sitä vaikka kun Jeesus suoritti sen. Hän meni Golgatalle. Hän antoi elämänsä ja Jumala hänet herätti 3. päivänä. Ja tänään me saadaan iloita siitä, että meillä on kaiken kattava pelastus Kristuksessa Jeesuksessa. Ja ennen kaikkea tähän kuuluu se, että meidän synnit on, kuuleeko mitä mä sanon, on annettu anteeksi. Ja jos luetaan täältä Kolossalaiskirje 2 ja 13, niin se ilmoittaa meille niin hienosti tässä näin, Kolossalaiskirje 2 ja 13, niin lukee näin. Ja teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja lihanne ympärileikkaamattomuuteen, teidät hän teki eläväksi yhdessä hänen kanssaan, antaen meille anteeksi kaikki rikokset. Kaikki rikokset. Antamalla meille kaikki anteeksi. Jeesus kantoi sinne Golgatalle sinun ja minun syntimme. Hän on kantanut kerran, ei 2 kertaa, vaan kerran hän kärsi meidän syntiemme puolesta. Hän kantoi ne Golgatalle. Siellä hän poisti ne yhden ainoan uhrin kautta, niin synnit on poistettu ja Jeesuksen veren kautta niin synnit on puhdistettu ja synnit on poissa. Jeesus on ne maksanut, Jeesus on ne ottanut, Jeesus on ne käsitellyt ja tänäänkin mulla on hyvät uutiset sinulle, että sinun synnit, juuri sinun, ne on annettu anteeksi. Halleluja. Kristuksessa, Jeesuksessa ne on annettu anteeksi. Sä voit tässä ja nytten sydämen uskolla uskoa tähän näin, että minun synnit on annettu anteeksi. Ja sä voit ottaa vastaan tämän totuuden, että minun synnit on anteeksi annetut. Sä voit uskoa sen ja sä voit uskon kautta omistaa tämän henkilökohtaisesti, että sun synnit on annettu anteeksi. Voit siellä TV:n edessä sanoa halleluja. Ja toiseksi löytyy rauhaa ja löytyy ilo. Tässä kaiken kattavassa pelastuksessa löytyy rauhaa ja löytyy ilo. Jos jossain tämä rauha löytyy ja jos jossain tämä ilo löytyy, niin se löytyy juuri Kristuksessa. Se ilo, se on kätketty Kristukseen. Se rauha, se on kätketty Kristukseen. Ja jos sinä uskot Kristukseen, tänä iltana, tässä ja nyt kun katsot tätä TV-ohjelmaa, niin kuuntele mitä mä sanon. Kristus sinussa, kirkkauden toivo, ja Kristus sinussa on sinun rauhasi ja on sinun ilosi, halleluja. Siellä se rauha on, siellä se ilo on. Hän on sinun sisäpuolella, Kristus Jeesus. Hän on sinun rauhasi ja hän on sinun ilosi. Eikö ihanat hyvät uutiset? Roomalaiskirje 15 ja 13 sanoo näin.
Mutta toivon Jumala. Tämä alkaa tosi hyvin, mutta toivon Jumala. Jumala on kaiken toivon Jumala. Hän on toivon Jumala. Ja Jumalasta lukee näin, että mutta toivon Jumala täyttäköön teidät, myös sinä, joka tätä TV-ohjelmaa juuri nytten katot, kaikella ilolla ja rauhalla. Kaikella ilolla ja kaikella rauhalla. Ja nyt mulla on sitten kysymys sinulle. Kuinka paljon on kaiken ulkopuolella? Mietipä sitä. No mulla on nyt vastaus. Ei mitään. Kaikki on kaikki, niin kaikella ilolla ja rauhalla uskossa. Niin, että teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen voiman kautta. Kaiken toivon Jumala on Kristuksessa Jeesuksessa lahjoittanut sinulle ja minulle rauhaa ja iloa. Tämä löytyy, tämä on voimassa ja sä, joka tätä nyt katot, voit tässä ja hetkessä ottaa vastaan Kristukselta. Se ilo ja se rauha, minkä sinä annat. Jeesus puhuu paljon rauhasta. Jumalan sana puhuu paljon ilosta. Muun muassa niin Jumalan sana puhuu enemmän ilosta ja riemusta kuin kyyneleistä. Ja evankeliumi, se on hyvä sanoma, se on iloinen sanoma, se on jotain, mitä on jo tapahtunut. Tämä on hyvä sanoma sinulle, tämä kaiken kattava pelastus, että Jeesus kuoli ja ylösnousi 3. päivänä. Tässä tämä evankeliumi on, ja tämä on Jumalan voima jokaiselle, joka uskoo. Tässä se Jumalan voima on, halleluja. Ja tähän liittyy myös tämä rauha ja tämä ilo. Mitä merkitsee rauha sinulle tänä iltana ja mitä merkitsee ilo sinulle tänä iltana? Lähdepä tutkimaan, että mikä on Kristuksen ilo ja lähdepä tutkimaan, mikä on Kristuksen rauha. Ja ota vastaan enemmän ja enemmän tätä, mitä sinulle on jo annettu. Tämä on sinun. Tässä ja nyt te voit sanoa halleluja, kiitos Herralle, että löytyy rauhaa ja löytyy iloa. Sä voit tässä ja nyt ruveta tunnustamaan, että Jeesus, sinä olet minun iloni. Jeesus, sinä olet minun rauhani. Kaikki mitä mä tarvitsen, se löytyy sinussa. Ja sinä olet minun sisäpuolella ja mä voin ottaa vastaan kaiken sen, mitä sä olet jo minulle antanut. Ole iloinen, ole rauhallinen, siksi kun Jeesus on sinun rauhasi ja Jeesus on sinun ilosi, halleluja. Ja mitäs minä tästä voisi sanoa? Äskenhän me käsiteltiin tässä, kun Matin kanssa tästä puhuttiin, tässä siunauksesta. Tässä kaiken kattavassa pelastuksessa löytyy myös täysivaltainen siunaus. Kiitos Herralle. Efesolaiskirja 1 ja 3 sanoo näin. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Ja nyt kuunnelkaa. Joka on siunannut meitä taivaallisessa kaikella hengellisellä siunauksella, missä? Kristuksessa, Kristuksessa, Kristuksessa. Siellä se on. Sinut on siunattu Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja nyt kun sä katsot tätä ohjelmaa ja kuuntelet tätä sanomaa, niin tiedä se, että tässä ja nytten, niin sinä olet niin siunattu, kuin olla voit hänessä, Kristuksessa, Jeesuksessa, joka Pyhän Hengen kautta on tullut juuri sinun asumaan. Se, joka on siunattu, Kristus Jeesus. Se siunattu Kristus Jeesus on tullut sinuun asumaan. Ja hänessä sinut on siunattu. Ja Kristus Jeesus, joka on Jumalan siunattu, asuu sinussa. Ja hänessä sinä saat olla siunattu. Ja sinä saat elää siinä siunauksella tai siunauksessa, mikä on kätketty Kristukseen. Kun tämä siunaus on kätketty Kristukseen ja siellä se löytyy, niin sä oot siunattu. Ei sun tarvitse enempää rukoilla, jos Jumala on sinua siunannut Kristuksessa Jeesuksessa.
niin ei sun enempää tarvitse rukoilla, o Herra, siunaa minua. Vaan sä voit rukoilla näin, kiitos taivaallinen Isä, että sinä olet jo siunannut minut Kristuksessa, Jeesuksessa. Jumalahan on jo siirtänyt sinut kuolemasta elämään, pimeydestä valkeuteen. Sä elät Jumalan kirkkaudessa. Sinut on siunattu ja sä saat olla niin iloinen siitä, että sinut on siunattu. Ja nyt kun eletään tässä uudessa liitossa, niin rukouksetkin muuttuu. Ja me saadaan rukoilla siitä asemasta, että Jumala on jo minut siunannut Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja siitä kohdasta me voidaan ruveta rukoilemaan uuden liiton rukouksia. Halleluja! No 4 sitten, mitä siitä voitaisiin sanoa? Onko jotain tässä sanottavaa, että sairaudet on parannettu? Äsken kun tässä Matin kanssa keskusteltiin, niin mä luin tämän raamattupaikan 1. Pietarin kirje 1 ja 20, 1. Pietarin kirja 2 ja 24, joka itse kantoi meidän syntimme ruumiissansa ristin puuhun, että me synneistä pois kuolleina eläisimme vanhurskaudelle ja hänen haavainsa kautta te olette paratut. Se tarkoittaa, että se on jo tapahtunut. Jos jossain löytyy jumalallinen parantuminen tänään, niin se on juuri Kristuksessa, Jeesuksessa. Mitä Jeesus teki lihan päivinä, kun hän vaelsi tämän maan päällä? Kun me luetaan Matteus, Markus, Luukas ja Johannes. Mitä me näemme, että Jeesus teki? Jeesus teki Jumalan tahtoa. Hän noudatti Jumalan tahdon koko ajan ja hän teki vaan se, mitä hän näki, että Isä teki. Ja me näemme, että kun Jeesus vaelsi tämän maan päällä, niin hän paransi kaikki sairaat, joka hänelle tulivat. Ja nyt löytyy kans parantumista Kristuksessa, Jeesuksessa. Jeesus Kristus on Herra sinun lääkärisi. Rafa, Herra sinun parantajasi, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa valmistanut jo edeltäpäin tämän parantumisen. Sä voit uskomalla häneen ottaa vastaan täydellisen parantumisen. Siksi kun hänen haavojensa kautta sinut on parannettu. Usko tää. Tänä iltana voi Jumalan armon kautta ihmeitä tapahtua. Siksi kun kaikki on Jumalalle mahdollista, eikä mikään ole Jumalalle mahdotonta. Ja sä voit sillä uskolla, minkä Jumala vaikuttaa, mikä Jumala on armonsa kautta sinulle antanut, uskoa tämän todeksi ja saada ottaa vastaan täydellinen parantuminen siksi, kun se löytyy hänessä. Tämä parantuminen on kätketty Kristukseen. Siellä se on. Halleluja. Ja mitäs vielä tästä voisi sanoa? Tästä kaiken kattavasta pelastuksesta. Siellä löytyy myös täydellinen parantuminen. Anteeksi, varjelus mä meinaan. Äsken oli parantuminen, nyt on tämä varjelus. Siellä löytyy täydellinen varjelus. Juudas 24 sanoo näin. Mutta hänelle, joka voi varjella teidät lankeamasta ja asettaa teidät nuhteettomina, riemuitsevina kirkkautensa eteen. Pysy Kristuksessa ja anna hänen pysyä sinussa, niin kaikki on hyvin. Ja Jumala, hän tahtoo varjella sinua. Hän tahtoo pitää sinusta huolen ihan loppuun saakka. Älä luovuta, älä anna periksi. Pidä kiinni elämän sanasta. Lue tätä, tutki tätä. Ota vastaan, mitä kirjoitettu on. Ja lue aina Jumalan sanaa Pyhän Hengen silmälaseilla, että sä näet, mitä kirjoitettu on, kun Pyhä Henki tahtoo näyttää sinulle, mitä kirjoitettu on. Ja se on myös tärkeää aina nähdä, että missä liitossa
missä liitossa se lukee, se mitä me luemme, kun Raamatussahan on ennen kaikkea vanha liitto ja uusi liitto, ja meidän tulisi lukea aina siitä lähtökohdasta, että nytten sinä ja minä eletään tässä paremmassa liitossa. Halleluja. Täydellinen varjelus, kuuleksä sen? Se löytyy Kristuksessa. Luepa Psalmit 91. Ne on nyt täytetty Kristuksessa Jeesuksessa. Otappa nyt illalla sinun raamattusi esille ja haippa sieltä vanhasta testamentista Psalmit 91 ja lue nämä lupaukset, lue ne ääneen. Ota vastaan nämä lupaukset, ne kuuluu sinulle ja ne on Kristuksessa Jeesuksessa täytetty. Halleluja! Jumala tahtoo ja haluaa varjella sinua ja hän tekee sen Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sitten tämä viimeinen. Tästä kaiken kattavasta pelastuksesta kyllä on vieläkin enemmän tässä sanottavaa, mutta tälle kertaa viimeinen tässä ja nytten, niin se on tämä kaiken menestyksen avain. Ja nyt mä haluan sanoa sen. Kaiken menestyksen avain on Kristus Jeesus. Ja mä sanon sen kerran vielä, että ei tule mitään väärinkäsitystä. Kaiken menestyksen avain on Kristus Jeesus. Ja nyt jos mennään tänne vanhaan testamenttiin ja luetaan Josuan kirja 1 ja 8, niin siellä lukee näin: älköön tämä lainkirja sinun suustasi poistuko, vaan tutkistele sitä päivät ja yöt, että tarkoin noudattaisi kaikkea, mitä siihen on kirjoitettu. Sillä silloin sinä onnistut tielläsi ja silloin sinä menestyt. Ja nyt meillä on koko Raamattu ja koko totuus ja me tiedetään, että Jeesus on Raamatun punainen lanka. Vanhassa testamentissa hän on piilossa, Uudessa testamentissa hän ei ole piilossa. Niin kuin sanotaan ruotsiksi, että dold vanhassa testamentissa ja Uudessa testamentissa uppenbarad. Niin meidän tulisi aina lukea Jumalan sana siitä lähtökohdasta, että se on Kristus. Hän on piilokuvana tuolla vanhassa testamentissa, mutta tässä Uudessa testamentissa niin hän on tullut ja me saadaan nähdä, kuka hän oikeasti on. Sitä varten me luetaan koko Raamattua ja me nähdään, että se on ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ihan sinne viimeiseen ilmestyksen kirjaan, niin se on Kristus Jeesus. Se on hän ihan alusta loppuun saakka. Hän on mukana joka Raamatun kirjassa, niin Jeesus on mukana. Ja kun psalmeja luetaan, niin sielläkin lukee esimerkiksi Herra on minun paimen, Herra on minun paimen. Niin sekin voitaisiin kääntää Kristus on minun paimen. Kun se on Kristus, kaikki tämä mitä Raamatussa lukee, se on Kristuksessa. Siellä se lupaukset on, siellä ne on täytetty. Kaiken menestyksen avain on Kristus Jeesus. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, sanoi Jeesus. Tästä voit lukea Johanneksen evankeliumi 15 ja 4. Pysy minussa, niin mä pysyn teissä. Ja nytten Kristus Jeesus, kirkkauden toivo. Hän on kirkkauden toivo. Olet nytten uusi luomus hänessä. Nytten tämä uskon elämä on siitä kiinni, että me olemme hänessä, Kristuksessa, Jeesuksessa, joka on Isän oikealla puolella. Ja nytten Pyhän Hengen kautta niin Kristus on sinussa ja minussa. Ja me olemme Kristuksen ruumis. Me olemme Jumalan temppeli. Ja sinulla on kaikki se voima, mitä sinä tarvitset. Joo, jopa Raamattu sanoo näin, että meissä asuu jopa sama voima, joka herätti Kristuksen kuolleista. Se asuu meissä. Eli sinulla on voimaa. Kaikki, mitä sinä tarvitset, se löytyy Kristuksessa. Kaikki on hänessä. Siinä se on, mitä sä tarvitset. Se on Kristuksessa. Ja Kristus on Isän oikealla puolella. Ja Pyhän Hengen kautta hän on sinussa. Ja sä voit uskoa siihen, että Jeesus,
Sinä olet kaikki, mitä minä tarvitsen. Ja minä tahdon seurata sinua. Sä oot kaiken tehnyt minun puolestani, halleluja. Synnit on anteeksi annetut. Rauha ja ilo löytyy Kristuksessa. Täysvaltainen siunaus on Kristuksessa. Sairaudet on parannettu Kristuksessa. Täydellinen varjelus löytyy Kristuksessa. Ja kaiken menestyksen avain on Kristus Jeesus itse, joka on tullut sinuun asumaan. Olet kaikki se, mitä Jumalan sana sanoo, että sinä olet. Ja sulla on kaikki se, mitä Jumalan sana sanoo, että sinulla on. Ja sä voit tehdä kaiken sen, mitä Jumalan sana sanoo, että sinä voit tehdä. Siksi lue paljon Jumalan sanaa. Tutki tätä, niin sä tuut oikealla tavalla menestymään niin kuin Jumala tahtoo ja haluaa. Hinta on maksettu. Kirkasta sitä varten Kristusta sinun ruumiissasi. Jumalaa sinun ruumiissasi. Halleluja. Kiitos Herralle. Ja näillä sanoilla haluan nytten päättää tänne. Ja ota vastaan, mitä mä olen sanonut. Ja muista se, että Jeesus Kristus, hän on totisesti Herra. Amen.